Okei, katsojat, nyt mulla on teille vähän kerrottavaa, nimittäin on yksi asia, minkä takia mä oon aika rikki tällä hetkellä. Ja se on se, että mun pitäisi tällä hetkellä olla Ed Sheeranin keikalla, mutta en oo. Mä oon Nurmeksella. Niin kuin te varmaan tiedätte, mä oon varmaan maailman, no ainakin Suomen suurin Ed Sheeran -fani. Mä muistan sen kaikki biisit ulkoa. Se osaa sen kaikki biisit tyyliin ulkoa. Se laulelee niitä koko ajan ja se kuulostaa ihan hirveeltä. Ja mä oon viimeiset 3 vuotta kattonut YouTubesta Ed Sheeranin livekeikkoja vaan silleen, että joku päivä mä tuun näkemään ton livenä. Ja sit kun mä kuulin, että se tulee Suomeen, mä innostuin, ostin liput. Ja Mike osti mulle myös liput, että mulla oli lopulta joku 4 lippua. Mikä fiilis sulla on tällä hetkellä? No aika huono. Aijaa. Mä ostin just Ed Sheeran liput, enkä saanut niitä. Aijaa. Mut ostin kuitenkin. Rahat meni. Ai lippuja rahat en meni. Saanut. Mitä kyllä. Ihmettä? Olisit sä halunnut ne? Älä sano. Onko sulla Ed Sheeranin liput? Ei sä huijaa. On. Sä huijaa. Mulla on Ed Sheeranin liput. 2 Ed Sheeranin lippua. Yeah! Mutta sitten kävi niin, että mä unohdin merkkaa mun kalenteriin, että se keikka on tänään. Ja sitten tuli tää oma keikka siihen päälle ja nyt sitä ollaan täällä. Ton kans. Oh, hello there! Ei nyt mennyt ihan putkeen, sanotaanko. Mitä sä sanoit? Mä sanoin sitä, että mun pitäisi olla Ed Sheeranin keikalla tällä hetkellä, mutta mä oon täällä sun kanssa. Eiks mä kelpaa? Et sä oo Ed Sheeran. I'm a shape of you. I'm a shape of you. Ei se edes noin mee. You are shape of me. Stop it. Get some help. Sain mä rahaa. Mä oon kuunnellut tätä samaa juttua jo 3 päivää putkeen. Miks mua rankastaa tälle? No mutta, ei tää oo niin vakavaa. Tällä reissulla on päässyt kokemaan kyllä niin siistejä juttuja, että ei silleen harmita. Ja Ed Sheeran kyllä varmasti tulee vetää keikkoja ympäri maailmaa. Ja mulla on varmasti mahdollisuus lähteä mennä katsoa sitä jonnekin muualle. Et joo. Pitäisikö mulla tätä videon nimeksi jotain, että mä oon ihan hajalla tai jotain sellaista. On mun elämä tosi rankkaa, kun niin kuin, elämän suuri ongelma on se, että ei pääse Ed Sheeranin keikalle. Ja niin moni teistä on vielä laittanut mulle viestiä, että Roni, miksi sä oot siellä, kun tänään on Ed Sheeranin keikka? Etkä sä vaan unohtanut, että on Ed Sheeranin keikka? No en ole unohtanut! Ollaan valmiina. Bernillä lomalla. Näkee vaan renkaa ja lähtee nostelee. Annas mä näytä perässä. Nostat suorille käsille. Okei. Tenniskyynärpää. Näet. Tuomas eritois siihen tenniskyynärpää. No, en tiedä mikä näköinen se on, niin googlaa. Siinä on tennispallo olisi. Mä näen. Tossa on, näet, siinä on tennispallo. Joo. 1, 2, 3. Me päästiin nopeasti lavalle moikkaamaan Ryskeleirin partiolaisia ja oli kyllä kiva nähdä, että kuinka heittäytyvää porukkaa partiolaiset on. Kaikilla on kivaa, kukaan ei tuomitse ketään, semmonen fiilis mulla ainakin jäi. Kuka ihme nimeää hotellinsa Bombaksi? Okei. Okay. Ai että, tiedättekö sen tunteen, kun on pitkä työpäivä takana ja sit tuut Bomba-hotelli Beachille? Täysintyyni järvi, rantalentiskenttä, hotelli, pinkki taivas ja Adonis. Epätasapainoinen Adonis. Mutta kun viime kerralla ei saatu videolle sitä, kun mä kävin uimassa, niin tällä kertaa pitää saada. Toi vesi on varmaan aika harvinaisen kylmää, mutta onneksi mä oon käynyt kylmissä suihkuissa, niin kyllä mä kestän. Roni muista, se ei oo kylmää, kunhan sä otat rauhallisesti. Okei. Okay. Repsykkä. Pitäisikö meidän lähteä pienelle yöajelulle? Romanttiselle yöajelulle. Mä en oikein mennyt tuonne. Pakko noin mennä? No, pitäisikö? Mä en oikein mennyt. Ihan kuin joku järvipoliisi tulisi ottaa meidät kiinni. Niin, kun näytä varmaan hotelliomaisuutta. No ihan. No niin, me ollaan asiakkaat kuitenkin. No niin, mopo Jonne. Kiva ääni kuuluu sulta. No se lähtee menee. Sieltä on hyvä selfie. Oi, että tää on joko maailman paras tai huonoin idea. Mitäs sitä ajetaan? Ei mitään hajua. Normaalisti tässä olisi varmaan joku tyyppi kertomassa, että miten nää toimii, mutta pitääkö meidän lähteä nopee, ettei noi nää. No, jos tulee laskua, niin mä voin maksaa. Oho. Mä hoidan. Tää hoidat. Mun kamera. No,
Mutta ei vitsi, on näin toi. Eikö sä ketjus? Etsi. On nää kaikki ketjus? Ei. Ei, come on. Älä viiti. No, joo. Täällä on ketjut. Miksi? Ei ku kato. Ai se on vaan klipsillä. Eiskö tässä on pelastusliivit muuta? Ei. Ei. Kengät on pantu. Kengät on pantu. Hei, nää maksoi Virossa 70 €. Mä sain nää ilmoitteeksi. Okei, okay, me ollaan vesillä, me ollaan vesillä. Nice, nice. Teeks nyt jos joku tulee, niin poljetaan karkku. Hello! Moi! Onko se joku? Joo. Ne ees vastannut mun hello-huutoon. Polje, polje! Eiku sun pitää polkea sieltä, et se kääntyy sinne päin. Okei. Okay. Eiku ei muuten oo. Miten tää ohjataan? Ai siit, sä ohjaat sitä! Oikeesti toivottavasti tää ei uppo, koska mulla on tää kamera. Mä yritän hahmottaa mihin suuntaan tätä kääntää, kun ei tää niinku... Jos mä käännän, niin ei tää käänny. Ympyrää vedetään! Voit ajaa sitä vittu, kun ei tää... Mä tiedän mitä sillä pitää tehdä. Ja nyt se menee suoraan. No niinku, mun piti vaan ohjaa. Oho! Kyllä niin kun mä oon taas ratissa, niin kaikki menee. Noni! Helsinki täältä tullaan! Kyllä tää veneily on tosi hauskaa. Uskomattomia kokemuksia sunkaan pääsee kokeen. Mitä ihmeessä me päästään takas tonne rantaan? Polkemalla. Aha. No noin sorsi. Ne on pulloi. Ah. Kuin sokea sä oot? Noi on kyllä pulloja ainakin mun mielestä. Kommentoikaa alas jos on väärässä. Okei, kun mä käännän tän oikealle, niin me pyöritään vasemmalle. Oi herra piäksit. Käänny! Help! You won! Pitäisikö meidän kokeilla peruutusta? Okay. Peruutus. Oh, kato, kuplia. Oh, kato, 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 aletaan kääntyä, aletaan kääntyä. Nonni, mä tuun kalastamaan sut. Nää hyttyset tuu kalastaa mua. Varo niitä lintuja siellä. Sinne meni. Täällä on muutamat hyttyset, hei. Joo, joo, mä herran jestas näitä hyttysiä, sun päällä on joku 10. No mä tiiän, nyt mennä. Poikia juottaa pakko. Oi, oi, oi. Ja päivä numero 4. Käydään nopeasti vetää jotain aamupalaa, kun tuli vähän kiire. No niin, eiköhän siinä olla aamupala. Sitten lähdetään kuvaan. Kyllä tällä reissulla on säät suosino. Kattokaa nyt taas. Ei pilven pilveä. Ensimmäistä kertaa elämässäni omenahotellissa. Koodi on 61393. Ei kun nyt te tiedätte tän koodin. No, saa tulla vierailee, jos olette Jyväskylässä. Okei. Tää on kyllä yllättävän kivan näköinen huone. Mä luulin, että omenahotelli on ihan karsee paikka. Huhho, kuinkahan paljon me ollaan istuttu viimeisen parin päivän aikana autossa? En edes tiedä. Mut nyt me ollaan Jyväskylässä ja huomenna täällä vielä kuvaillaan settiä ja sitten ajataan Helsinkiin. Me kuvataan Hämeenlinnassa. Ai jaa. Mä en edes tiedä, missä me kuvataan mitäkin. Me ajetaan huomenna heti aamusta. 2 tuntia lisää. No vaan 2 tuntia. Eihän se ole edes paha. Vai 3. Noniin. Taasko? Ja mun pitää olla vielä ton tyypin kanssa samassa huoneessa. Mulla on niin ikävä kotia. Mika yö. Oi harmi. Oikeesti harmittaa tosi... Ei harmita yhtään. Älä sano, ruokat. Mulla jää ikävä sanoa, että on tosi niin kuin, lähestyttävä matka. Tai meistä on tullut niin läheisiä. Ollaan toisiamme kädestä pidetty kiinni tänään jo. Ja... Nyt sä sanot tolle. No, jos sä et piereskelis, niin tää olisi ihan fine. Sä itekin. Taas. Taas äijä pias. Minkä ikäisiä me ollaan? <tos->
Me käytiin vielä Ilveksen partioleirillä, jossa oli kanssa aika paljon porukkaa. Mut joo, palataan sitten Helsinkiin. Ja arvon katsojat, nyt on saapunut päivän numero torstai. Aha. Ja tänään vietetään hyvän ystäväni Roposen syntymäpäiviä, joka on tässäkin videossa muutamaan kertaan esiintynyt. Roponen on kyllä keksinyt aika siistin synttäriaktiviteetin, johon mä nyt lähden. Mä en viti paljastaa sitä teille vielä, mutta kohta se teille selviää. Niin kuin varmaan taustalta kuulette, me ollaan tällä hetkellä ajamassa karttingia ja mä en oo aikaisemmin ajanut. Pääsin tossa just ensimmäistä kertaa kokeilemaan ja siis ei herranjestas minkälaista tää on. Okei, mikäs näistä on ykkösauto? Nelonen, kakkonen ja ykkönen. Siistii, kun pääsee ajaa kaasupohjassa ihmisten ohi. Ai että. Paitsi, että mä kolaroin varmaan 10 kertaa seinään, että... Ei sen suhteen mennyt ihan putkeen, mut 5/5 tähän mennessä. Kohta päästään ajaa lisää ja katsotaan, kuka pääsee finaaliin ja kuka ei. Mitkä fiilikset? Hyvät fiilikset, meitsi paino taas porukan nopeimman ajantaulu sekunnilla. Miten sä oot niin hyvä? Silloin ralli peitti kokona. Huijaa, se on harjoitellut tätä aina. Seuraavaksi lähtee A-finaali. Mä luulin, että mä en edes päässyt sinne, mutta näin mä oli yksi äälipaikka sinne, kuudes sija. Ja se on meissi. Roponen lähti toisella paikalla. Ja mä näin tokat ruudusta. Joo, ja Skouppi lähtee ykkösellä. Skouppi voitti, mut aikaa jossa kahdella sadatosalla. On tässä aika paljon ohiteltavaa. Finaalin aikana oli aika vaikea lähteä ohittelemaan, koska tuo rata oli sen verran kapea ja ei oikein ollut mitään kohtia, missä pääsi soittaa, ainakaan mun taidoilla. Ja sitten, kun oltiin ajettu varmaan kymmenisen kierrosta, mulla kävi näin. Tämän jälkeen varikkomies ystävällisesti jatkoi kuvaamista ja valitettavasti ei saatu videolle mun ohitusta, eli mun lopullinen sijoitus oli 5. No nyt on hyvä luonnonvalo. Nice. Joo, kyllä tää GoPro näyttäisi edelleen toimivan, mutta se on ottanut vähän hittiä. Hups. Kuulemma kuitenkin ton linssin voitosta vaihtaa, joten ilmeisesti ei tullut mitään muuta vauriota tähän. Ainakaan toivottavasti. No, mä lähden nyt viikonlopun viettoon, ja hei, mulla on Mikkelissä meet and greet huomenna lauantaina, kun mä julkaisen tämän videon perjantaina. Tulkaa moikkaa mua sinne, jos asutte jossain siinä lähellä. Ja tähän loppuun vielä pitäisi laittaa semmonen lopetus. No, se tulee tässä näin. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Mun nimi on Roni Back ja... Ei tästä varmaan sanonut mitään selvää, mutta antaa pointteja kaikille. Hyvästä yrityksestä. Hyvä.